sijoittui ensimmäiselle sijalle hevosella Penier Lab, 0 virhepistettä, aika 35.30. Ja mestaruudessa For Love, 0 virhepistettä, 36.56. Toinen, Som Andra, mestaruudessa Ella Noora Lönnroos, Silver Leaves Pocopine, Vaasa Hubertus. Neljä virhepistettä, aika 37.34. Pyyrä Pelpoin, viiden tretti, syykomma tretti pyyrä. Kolmas, Som Trevje, Meeri Sipiläinen, Captain Cagliari, Lehtimäen ratsastajat, neljä virhepistettä, aika 38.02. Pyyrä Pelpoin, viiden tretti, otta, komma, nolko. Onnittelemme voittajaa ja sijoittuneita. Vi gratulerar vinnaren och de placerade. Kunniakierros oikealle, kiitos. Ärevartil höger, tack.